Aittovaara kakkonen ja toinen veto. 50 nyppykäskentä täys, 60. Oikein helppo plus alas. 80. Vasen täys yli pienen. 80. Nyppy oikein nopein, lyhyt lopussa alas. 120. Vasen täys miinus pitkä lopussa yli. 100. Nyppy keskeltä täys 160. Vasen täys miinus yli pienen. 40. Nyppy keskeltä täys alas 60. Vasen täys pitkäkin raa eriksi. 100. Pikkunotko 70. Nyppy keskeltä täys alas 180. Oikee täys. 200. Pikkunyppy 40, vasen eri miinus PC. 80. Pikkunyppy keskeltä puita, 140. Nyppy keskeltä 80, nyppy keskeltä alas notkoon 50, oikein eri pyöree. 120. Vasen eri miinus lopussa alas tarkka. 180. Oikein täys miinus yli pienen. 80. Notko 40, vasen helppo miinus 200. Oikein täys yli pienen. 70, oikein eri lyhyt tarkka. 100. Vasen täys yli pienen. 180. Vasen nopee pitkä. 130. Huomio, oikein koko silta, 50. Vasen eri miinus lyhyt, 80. Oikein täys pitkä, 300. Nyppy vasen laita 40, vasen täys miinus tarkka. 50, pikkunyppy keskeltä 120, vasen eri miinus 100. Oikee eri miinus 130. Oikee K 80. Nyppy vähän vasen täys 100 ja maali.